päivää! Tervetuloa Music Boxin uudelle kanavalle. Moi! Sinä katsele, kun siellä videoita, niin katsele. Terve just sulle, moi! Olen tekemässä uutta kanavaa. Ja mä teen tietokoneella videoita, musiikkia. Ja pelijuttujakin saattaa tulla. Mä oon kouvalainen tubettaja. Kouvalainen tubettaja. Ja mä oon ajatellut tubettaa vähän aikaa. Itse asiassa todella kauan. Mun nimikin vaihdettu varmaan monta kertaa. Kutittaa tuosta housusta. Ja mulla on piirtelyssä. Mä käyn tän oven kiinni. Katke vaan. Mä oon kouvolalainen tubettaja. Ja tykkään tubettaa. Ja mä oon vähän miettinyt sellaista, että mitä mä tekisin. Ja kommentteihin saa laittaa mitä haluaa, saa tilata, saa poistaa tilauksia, saa poistaa kommentteja, saa tehdä mitä vaan mun kanavalle. Paitsi ei säätää kanavalla. Eikä puhua rumia. Niinpä. Jos puhuu rumia, niin minä kyllä häädän sen katsojan tilaajan minun kommenteissani. Harvalle! Niin. Käyn Jokelan koulua. Mulla on sellainen kuin Duudi Galaksin jotlaaja kaverina. Ja mä ajattelin vaihtaa mun nimen. Joka on se MR-pelaaja. Tänään 22. 23.4.2016 ja ja kello on yön 8. Mä oon väsänyt tietokoneella vähän YouTube-videoita ja katteluja ja tilailuja tubettajia. Mulla on hieno ananas. Hehehe. Ja tukka. Ja jos olette vaikka sinä katsoja, kuka siellä nyt oikein videoita katselet just nyt, niin sä saatat olla eksynyt tänne kanavalle. Sä saatat olla ihan muuten vaan käynyt täällä ja oot eksynyt sattumoisin. Oot saattanut kirjoittaa väärin tai oot saattanut kirjoittaa ja oot halunnut etsiä musiikkia ja sit oot kirjoittanut tai sit oot yrittänyt kirjoittaa Music Box ja sit oot löytänytkin muut ja mitä ikinäkään löydät. Niin. Ja mulla on niinku tubettamisesta aika vähän juttuja. Mä oon seurannut lakkoa, katsellut sen videoita ja mitä kaikkea mä oon nyt tehnytkään mun YouTube-uran aikana. Et mun on ollut hauskaa ja on ollut kavereiden kanssa ja mitä kaikkea nyt onkaan tehnyt. Kaikenlaista. Ja MR-pelaaja kuulostaa aika hyvältä. Ja mä nyt kun teen näitä Duudi Galaksin jotlaajan kanssa videoita, niin mä pystyn tekemään sen kanssa aika paljonkin videoita varmaan. Paitsi jos mä vien kameran sinne. Ja me ehkä kuvataan ehkä silleen, mä mietin. Duudi Galaksin jotlaaja ottaa oman kameran ja mä tuon oman kameran. Ja tästä tulee varmaan hauskaa.
Et YouTubettamisessa on selvillä aika paljon tavaraa ja juttuja. Että minä luulen, että tämä video alkaa olla purkissa tässä vaiheessa. Joten nähdään tulevissa videoissa ihmisiä.